Jatketaan Raamatun sanaa Mänttä-Vilppulassa. Matteuksen evankeliumi 13. luvusta eteenpäin. Rukoillaan aluksi. Kiitos taivaallinen Isä sinun sanastasi. Sinä puhut meille sanasi kautta ja annat meille hengellistä ravintoa ja uskon vahvistusta sanasi kautta. Siunaa tämä luettu ja myöskin kuunneltu sana kaikille. Aamen. Sinä päivänä Jeesus lähti ulos asunnostaan ja istuutui järven rantaan. Hänen luokseen kokoontui paljon ihmisiä, ja siksi hän nousi veneeseen ja istuutui, ja koko kansanjoukko seisoi rannalla. Hän puhui heille paljon vertauksilla. Hän sanoi, kuulkaa, kylväjä lähti kylvämään. Hänen kylväessään muutamat siemenistä putosivat tien oheen, ja linnut tulivat ja söivät ne. Toiset putosivat kallioperälle, missä niillä ei ollut tarpeeksi maata. Ne nousivat kohta oraalle, koska niillä ei ollut syvää maata, mutta auringon noustua oraat paahtuivat, koska niillä ei ollut juurta, ja ne kuivettuivat. Toiset taas putosivat orjantappuroihin, ja orjantappurat kasvoivat ja tukahduttivat oraan. Mutta toiset putosivat hyvään maahan ja tuottivat sadon, jotkut 100, jotkut 60, jotkut 30 jyvää. Jolla on korvat, se kuulkoon. Opetuslapset tulivat Jeesuksen luo kysymään häneltä, miksi sinä puhut heille vertauksin? Hän vastasi heille siksi, että teidän on annettu tuntea taivasten valtakunnan salaisuudet. Mutta heidän ei ole annettu. Jolla on, sille annetaan, ja hänellä on oleva yltä kyllin. Mutta jolla ei ole, siltä otetaan pois sekin, mikä hänellä on. Minä puhun heille vertauksin, koska he näkevät, eivätkä kuitenkaan näe. Kuulevat, eivätkä kuitenkaan kuule, eivätkä ymmärrä. Heissä toteutuu Jesajan ennustus, jossa sanotaan, kuulemalla kuulkaa, älkää ymmärtäkö. Näkemällä nähkää, älkää käsittäkö. Sillä paatunut on tämän kansan sydän. Vaivoin he kuulevat korvillaan, ja silmänsä he ovat sulkeneet, etteivät he silmillään näkisi, eivät korvillaan kuulisi, eivätkä sydämellään ymmärtäisi, etteivät he kääntyisi, enkä minä heitä parantaisi. Mutta autuaat ovat teidän silmänne, koska ne näkevät, ja teidän korvanne, koska ne kuulevat. Sillä totisesti minä sanon teille, monet profeetat ja vanhurskaat ovat halunneet nähdä, mitä te näette, eivätkä ole nähneet. Ja kuulla, mitä te kuulette, mutta eivät ole kuulleet. Kuulkaa siis vertaus kylväjästä. Kun joku kuulee valtakunnan sanan eikä ymmärrä sitä, niin tulee paha ja tempaa pois sen, mikä on kylvetty hänen sydämeensä. Tätä tarkoittaa se, mikä on kylvetty tien oheen. Kallioperälle kylvetty tarkoittaa sitä, joka sanan kuullessaan ottaa sen heti iloiten vastaan. Mutta koska hän on juureton, hän kestää vain hetken. Hän luopuu heti, kun tulee vaino, ahdistus, sanan tähden. Orjantappuroihin kylvetty tarkoittaa sitä, joka kuulee sanan, mutta tämän maailman huolet ja rikkauden viettelys tukahduttavat sanan, ja hän jää hedelmättömäksi. Mutta hyvään maahan kylvetty tarkoittaa sitä, joka kuulee sanan ja ymmärtää sen, ja tuottaa sadon, joku 100, joku 60 ja joku 30 jyvää. Jeesus esitti heille toisen vertauksen. Taivasten valtakunta on kuin mies, joka kylvi hyvää siementä peltoonsa. Mutta ihmisten nukkuessa hänen vihamiehensä tuli, kylvi vehnän sekaan rikkaviljaa ja lähti pois.
Ja kun vilja kasvoi ja teki tähkää, silloin myös rikkavilja tuli näkyviin. Palvelijat menivät isäntänsä luo ja kysyivät, Herra, etkö kylvänyt peltoosi hyvää siementä? Miksi siihen sitten on tullut rikkaviljaa? Hän sanoi heille, se on vihamies tehnyt. Niin palvelijat sanovat hänelle, tahdotko, että menemme kokoamaan sen? Mutta hän sanoi, en, ettette rikkaviljaa kootessanne nyhtäisi mukana vehnääkin. Antaa niiden molempien kasvaa yhdessä sadon korjuuseen asti. Korjuun aikana minä sanon leikkuuväelle, kootkaa ensin rikkavilja ja sitokaa se kimppuihin poltettavaksi. Mutta vehnä korjatkaa aittaani. Jeesus esitti myös tämän vertauksen. Taivasten valtakunta on kuin sinapin siemen, jonka mies otti ja kylvi peltoonsa. Se on kaikista siemenistä pienin, mutta kun se kasvaa, se on puutarhakasveista suurin. Siitä tulee puu niin, että taivaan linnut tulevat ja pesivät sen oksilla. Hän esitti heille vielä vertauksen. Taivasten valtakunta on kuin hapate, jonka nainen otti ja sekoitti 3 vakalliseen jauhoja. Ja koko taikina happani. Tämän kaiken Jeesus puhui väkijoukolle vertauksin. Ilman vertausta hän ei puhunut heille mitään. Jotta toteutuisi tämä profeetan sana. Minä avaan suuni vertauksiin, minä tuon julki sen, mikä on ollut salassa maailman perustamisesta asti. Sitten Jeesus jätti väkijoukon ja meni asuntoonsa. Opetuslapset tulivat hänen luokseen ja sanoivat, selitä meille vertaus pellon rikkaviljasta. Hän vastasi, hyvän siemenen kylväjä on ihmisen poika. Pelto on maailma. Hyvä siemen on valtakunnan lapset, mutta rikkavilja on pahan lapset. Vihamies, joka sen kylvi, on paholainen. Sadonkorjuun aika on maailman ajan loppu ja leikkuuväki on enkelit. Niin kuin rikkavilja kootaan ja poltetaan tulessa, niin tapahtuu maailman ajan lopussa. Ihmisen poika lähettää enkelinsä ja he kokoavat hänen valtakunnastaan kaikki, jotka viettelevät syntiin ja harjoittavat vääryyttä. Ja heittävät heidät tuliseen pätsiin. Siellä on itku ja hammasten kiristys. Silloin vanhurskaat loistavat isänsä valtakunnassa niin kuin aurinko. Jolla on korvat, se kuulkoon. Taivasten valtakunta on kuin peltoon kätketty aarre, jonka mies löysi ja kätki. Iloissaan hän meni ja myi kaiken, mitä hänellä oli, ja osti sen pellon. Vielä taivasten valtakunta on kuin kauppias, joka etsi kauniita helmiä. Kun hän löysi yhden kallisarvoisen helmen, hän meni ja myi kaikki, mitä hänellä oli, ja osti sen. Vielä taivasten valtakunta on kuin nuotta, joka heitettiin mereen ja joka keräsi kaikenlaisia kaloja. Kun se tuli täyteen, kalastajat vetivät sen rannalle, istuutuivat ja kokosivat hyvät koreihin, mutta viskasivat kelvottomat pois. Näin käy myös maailman lopussa. Enkelit lähtevät ja erottavat pahat vanhurskaiden joukosta ja heittävät heidät tuliseen pätsiin. Siellä on itku ja hammasten kiristys. Oletteko ymmärtäneet nämä kaikki? Jeesus kysyi ja opetuslapset vastasivat, olemme. Hän sanoi heille, sen tähden jokainen kirjan oppinut, josta on tullut taivasten valtakunnan opetuslapsi, on kuin talon isäntä, joka tuo aarrekammioistaan esiin uutta ja vanhaa. Kun Jeesus oli lopettanut näiden vertausten kertomisen, hän lähti siltä seudulta. Tultuaan kotikaupunkiinsa hän opetti ihmisiä heidän synagogassaan.
He olivat hämmästyksissään ja kysyivät, mistä hänellä on tämä viisaus ja nämä voimateot? Eikö tämä ole se rakentajan poika? Eikö hänen äitinsä nimi ole Maria? Ja eivätkö Jaakob, Joosef, Simeon ja Juudas ole hänen veljiään? Ja eivätkö hänen sisarensa ole kaikki meidän keskuudessamme? Mistä hän sitten on saanut tämän kaiken? Niin he loukkaantuivat häneen, mutta Jeesus sanoi heille, profeetta ei ole halveksittu missään muualla kuin kotikaupungissaan ja kodissaan. Ja heidän epäuskonsa vuoksi hän ei tehnyt sillä montaakaan voimatekoa. 14. luku. Siihen aikaan 4. ruhtinas Herodes saa kuulla Jeesuksen maineesta. Hän sanoo palvelijoilleen, se on Johannes Kastaja, hän on noussut kuolleista. Ja sen tähden nämä voimat vaikuttavat hänessä. Herodes oli näet ottanut Johanneksen kiinni, kahlinnut hänet ja pannut vankilaan veljensä Filippoksen vaimon Herodiaan tähden. Johannes oli nimittäin sanonut hänelle, sinun ei ole lupa pitää häntä. Herodes olisi tahtonut tappaa Johanneksen, mutta pelkäsi kansaa, sillä se piti Johannesta profeettana. Sitten tuli Herodeksen syntymäpäivä, ja Herodian tytär tanssi vieraiden edessä, ja tyttö miellytti Herodesta niin, että tämä valalla vannoen lupasi antaa hänelle mitä tahansa hän pyytäisi. Äitinsä yllyttämänä tyttö pyysi, tuo minulle tänne vadilla Johannes Kastajan pää. Silloin kuningas tuli murheelliseksi, mutta valansa ja pöytävieraiden tähden hän käski tuoda sen. Hän käski lyödä Johannekselta pään poikki vankilassa. Pää tuotiin vadilla ja annettiin tytölle, ja tyttö vei sen äidilleen. Johanneksen opetuslapset tulivat hakemaan ruumiin ja hautasivat sen. Sitten he menivät kertomaan Jeesukselle, mitä oli tapahtunut. Kun Jeesus kuuli sen, hän lähti sieltä veneellä aution paikkaan yksinäisyyteen. Kuultuaan siitä, kansa lähti jalkaisin Jeesuksen perään. Astuessaan maihin Jeesus näki paljon kansaa. Hänen tuli heitä sääli. Hän paransi heidän sairaansa. Kun ilta tuli, opetuslapset menivät hänen luokseen ja sanoivat, että tämä paikka on autio, päivä on jo pitkällä. Päästä siis ihmiset luotasi, he menevät kyliin ostamaan itselleen ruokaa. Mutta Jeesus sanoi heille, ei heidän tarvitse mennä pois. Antakaa te heille syötävää. He vastasivat hänelle, meillä ei ole täällä muuta kuin 5 leipää ja 2 kalaa. Hän sanoi, tuokaa ne tänne minulle. Sitten Jeesus käski kansan asettua ruohikolle. Hän otti ne 5 leipää ja 2 kalaa, katsoi ylös taivaaseen, siunasi ja mursi ja antoi leivät opetuslapsilleen. Opetuslapset jakoivat ne kansalle. Kaikki söivät ja saivat kyllikseen. Sitten he keräsivät tähteeksi jääneet palaset 12 täyttä korillista. Syömässä oli noin 5000 miestä, lisäksi naisia ja lapsia. Heti tämän jälkeen Jeesus käski opetuslapsiaan astumaan veneeseen ja menemään edeltä toiselle rannalle. Sillä aikaa, kun hän lähettäisi kansan luotaan. Päästettyään kansan menemään, hän nousi vuorelle yksinäisyyteen rukoilemaan. Ja kun ilta oli tullut, hän oli siellä yksinään. Mutta vene oli jo monen stadionmitan päässä rannasta, ja aallot ahdistivat sitä, sillä tuuli oli vastainen. 4. yövartion aikaan Jeesus lähti heidän luokseen kävellen veden päälle. Kun opetuslapset näkivät hänen kävelevän veden päällä, he pelästyivät. Sanoivat, se on aave, ja he huusivat pelosta. Mutta heti Jeesus sanoi heille, olkaa turvallisella mielellä, minä se olen. Älkää pelätkö.
Pietari vastasi hänelle, Herra, jos se olet sinä, niin käske minun tulla luoksesi vettä pitkin. Hän sanoi, tule. Niin Pietari astui veneestä ja käveli veden päällä mennäkseen Jeesuksen luo. Mutta kun hän näki tuulen voiman, hän pelästyi ja rupesi vajoamaan. Hän huusi, Herra, pelasta minut. Jeesus ojensi heti kätensä, tarttui häneen ja sanoi, sinä vähäuskoinen, miksi pelkäsit? Miksi epäilit? Heidän noustessaan veneeseen tuuli tyyntyi. Ja ne, jotka olivat veneessä, kumarsivat häntä ja sanoivat, totisesti sinä olet Jumalan poika. Ylitettyään järven, he nousivat maihin Genesaretissä. Kun sen paikkakunnan miehet kuulivat, tunsivat Jeesuksen, he lähettivät sanan kaikkialle ympäristöön, ja hänen luokseen tuotiin kaikki sairaat. He pyysivät häneltä, että saisivat edes koskettaa hänen viittansa tupsua, ja kaikki, jotka koskettivat, paranivat. 15. luku. Silloin Jeesuksen luo tuli Jerusalemista fariseuksia ja kirjanoppineita, ja he kysyivät, miksi sinun opetuslapsesi rikkovat vanhinten perinnäissääntöä? Hehän eivät pese käsiään, kun rupeavat syömään. Jeesus vastasi heille, miksi te itse rikotte Jumalan käskyn perinnäissääntönne tähden? Sillä Jumala on sanonut, kunnioita isäsi ja äitiäsi, ja sitä, joka kiroaa isänsä ja äitinsä, rangaistakoon kuolemalla. Mutta te sanotte, jos joku sanoo isälleen tai äidilleen, sen, mitä sinun piti saada minulta, minä annoin uhrilahjaksi, niin hänen ei enää tarvitse kunnioittaa isänsä tai äitiään. Näin te olette tehneet Jumalan sanan tyhjäksi perinnäissääntönne tähden. Te tekopyhät, oikein on Jesaja teistä ennustanut sanoessaan, tämä kansa kunnioittaa minua huulillaan, mutta sen sydän on kaukana minusta. Turhaan se palvelee minua, opettaen oppeja, jotka ovat ihmiskäskyjä. Niin Jeesus kutsui väkijoukon koolle ja sanoi, kuulkaa ja ymmärtäkää. Ei ihmistä saastuta se, mikä menee suusta sisään, vaan mikä tulee suusta ulos. Se saastuttaa ihmisen. Silloin opetuslapset tulivat hänen luokseen ja sanovat, tiedätkö, että fariseukset loukkaantuvat, kun he kuulevat puheesi? Mutta hän vastasi, jokainen istutus, jota minun taivaallinen isäni ei ole istuttanut, on juurineen revittävä pois. Älkää heistä välittäkö, he ovat sokeita, sokeiden taluttajia. Jos sokea taluttaa sokeaa, molemmat putoavat kuoppaan. Pietari sanoi hänelle, selitä meille tämä vertaus. Jeesus vastasi, oletteko tekin vielä noin ymmärtämättömiä? Ettekö käsitä, että kaikki mikä menee suusta sisään menee vatsaan ja se ulostetaan käymälään. Mutta se, joka tulee suusta ulos, lähtee sydämestä ja se saastuttaa ihmisen. Sillä sydämestä lähtevät pahat ajatukset, murhat, aviorikokset, haureudet, varkaudet, väärät todistukset ja herjaukset. Nämä saastuttavat ihmisen, mutta pesemättömin käsin syöminen ei saastuta ihmistä. Lähdettyään sieltä Jeesus vetäytyi Tyyroksen ja Siidonin alueelle. Muuan kanaanilainen nainen, joka oli siellä seudulla, tuli ja huusi, armahda minua, Herra, Daavidin poika, armahda minua. Riivaa ja vaivaa kauheasti minun tytärtäni. Mutta hän ei vastannut naiselle sanaakaan. Opetuslapset tulivat Jeesuksen luo ja pyysivät, päästä hänet menemään, sillä hän huutaa meidän peräämme. Jeesus vastasi, ei minua ole lähetetty
muiden kuin Israelin huoneen kadonneiden lampaiden luo. Mutta nainen tuli, kumartui maahan hänen eteensä ja sanoi, Herra, auta minua. Jeesus vastasi hänelle, ei ole oikein ottaa lasten leipää ja heittää koiran penikoille. Nainen vastasi, niin, Herra. Mutta syöväthän penikatkin isäntiensä pöydältä putoilevia muruja. Silloin Jeesus sanoi hänelle, suuri on sinun uskosi, nainen. Tapahtukoon sinulle niin kuin tahdot. Siitä hetkestä hänen tyttärensä oli terve. Sieltä lähdettyään Jeesus tuli Galilean järven rantaan, noustuaan vuorelle, hän istuutuu sinne. Hänen luokseen tuli paljon kansaa. Mukanaan rampoja, sokeita, raajarikkoja, mykkiä ja paljon muita. Heidät pantiin hänen jalkojensa juureen ja hän paransi heidät. Ihmiset hämmästelivät nähdessään, miten mykät puhuivat, raajarikot tulivat terveeksi, rammat kävelivät ja sokeat näkivät. Ja he ylistivät Israelin Jumalaa. Jeesus kutsui opetuslapset luokseen sanoi, minun käy sääliksi kansaa, sillä se on ollut luonani jo 3 päivää, eikä sillä ole mitään syötävää. Minä en tahdo lähettää näitä ihmisiä pois nälkäisinä, etteivät he nääntyisi matkalla. Opetuslapset sanoivat hänelle, mistä me täällä erämaassa saamme niin paljon leipää, että voimme ruokkia tämän suuren väkijoukon? Jeesus kysyi heiltä, montako leipää teillä on? He vastasivat, 7 ja muutama pikkukala. Hän käski kansan asettua maahan. Sitten hän otti ne 7 leipää ja kalat, kiitti, mursi ja antoi opetuslapsilleen, ja opetuslapset antoivat ne kansalle. Kaikki söivät ja tulivat kylläisiksi. Tähteeksi jääneitä palasia kerättiin 7 täyttä korillista. Syömässä oli 4000 miestä ja lisäksi naisia ja lapsia. Sitten Jeesus päästi kansan luotaan, astui veneeseen ja meni Magdalinin alueelle. 16. luku. Fariseukset ja saddukeukset tulivat Jeesuksen luo. Kiusaten he pyysivät häntä, että hän näyttäisi heille merkin taivaasta. Mutta hän vastasi heille, kun tulee ilta, te sanotte, tulee selkeä ilma, sillä taivas ruskottaa. Aamulla te sanotte, tänään tulee raju ilma, sillä taivas ruskottaa ja on synkkä. Taivaan muodon te osaatte kyllä arvioida, mutta aikojen merkkejä ette osaa. Tämä paha ja avion rikkova sukupolvi vaatii merkkiä, mutta sille ei anneta muuta merkkiä kuin Joonaan merkki. Ja hän lähti ja jätti heidät. Lähti pois. Opetuslapset saapuivat toiselle rannalle, mutta olivat unohtaneet ottaa leipää mukaansa. Jeesus sanoi heille, varokaa ja karttakaa fariseusten ja saddukeusten hapatetta. Mutta he puhelivat keskenään ja sanoivat, emme ottaneet leipää mukaansa. Jeesus huomasi sen ja sanoi, te vähäuskoiset, mitä te puhelette keskenänne siitä, että teillä ei ole leipää? Ettekö vieläkään käsitä? Ettekö muista niitä 5 leipää 5,000? Ettekä sitä, kuinka monta korillista te otitte talteen? Ja niitä 7 leipää 4,000? Ettekä sitä, kuinka monta korillista otitte talteen? Kuinka te ette käsitä, että minä puhunut teille leivästä? Karttakaa fariseusten ja saddukeusten hapatetta. Silloin he ymmärsivät, ettei hän käskenyt karttamaan leivän hapatetta, vaan fariseusten ja saddukeusten oppia.
oppia. Kun Jeesus oli tullut Filippuksen Kesarean alueelle, hän kysyi opetuslapsiltaan, kenen ihmiset sanovat ihmisen pojan olevan. He vastasivat, jotkut Johannes Kastajan, toiset Elian, toiset taas Jeremian tai jonkun muun profeetoista. Hän kysyy heiltä, entä te? Kenen te sanotte minun olevan? Silloin Simon Pietari vastasi, sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Jeesus sanoi hänelle, autuas, olet sinä Simon, Joonan poika, sillä ei liha eikä veri ole sitä sinulle ilmoittanut, vaan minun isäni, joka on taivaassa. Ja minä sanon sinulle, sinä olet Pietari, ja tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani, eivätkä Tuonelan portit sitä voita. Minä olen antava sinulle taivasten valtakunnan avaimet. Minkä sinä sidot maan päällä, se on oleva sidottu taivaassa. Ja minkä sinä päästät maan päällä, se on päästetty taivaassa. Sitten hän kielsi opetuslapsiaan kertomasta kenellekään, että hän oli Kristus. Siitä lähtien Jeesus alkoi ilmaista opetuslapsilleen, että hänen oli mentävä Jerusalemiin ja kärsittävä paljon vanhinten ja ylipappien ja kirjanoppineiden käsissä. Hänet tapettaisiin. Ja 3. päivänä hän nousisi ylös. Pietari veti Jeesuksen luokseen ja alkoi nuhdella häntä sanoen, Jumala varjelkoon sinua, Herra, älköön sinulle mitään sellaista tapahtuko. Mutta hän kääntyi poispäin ja sanoi Pietarille, väisty tieltäni, saatana. Sinä olet minulle pahennukseksi, sillä sinä et ajattele, mikä on Jumalan, vaan sitä, mikä on ihmisten. Sitten Jeesus sanoi opetuslapsilleen, jos joku tahtoo kulkea minun perässäni, hän kieltäköön itsensä. Ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Sillä se, joka tahtoo pelastaa elämänsä, kadottaa sen. Mutta se, joka kadottaa elämänsä minun tähteni, löytää sen. Mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omakseen koko maailman, mutta saisi sielulleen vahingon? Tai mitä ihminen voi antaa sielunsa lunnaiksi? Sillä ihmisen poika tulee isänsä kirkkaudessa, enkelinsä kanssa. Silloin hän maksaa jokaiselle tekojensa mukaan. Totisesti minä sanon teille, tässä seisovien joukossa on muutamia, jotka eivät maista kuolemaa ennen kuin he näkevät ihmisen pojan tulevan kuninkuudessaan. Tähän päätämme tällä kertaa ja ensi viikolla jatkamme sitten Matteuksen evankeliumin 17. luvusta. Hyvää viikonloppua.